suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Tämmönen saatana häkkyrä. Eilen tankkasin tuossa Varkkaudessa ja sitten lähdettiin Jyväskylään päin ajamaan. Vittu näytti, että polttoaineen mittari niin laskoi ihan silmissä. Sitten Jyväskylässä siinä, onko se nyt Palokassa siinä se kärkkä sen. Se tavaratalo ja mitä kaikki sinne nyt on, onko se siellä se ostoskeskus vai mikä siinä on, niin siihen kurvasin siihen parkkipaikalle, niin vittu jäi semmonen märkä vana vaan. Kato auto alle, niin aivan niin kuin norona vuosi polttoainetta. Tietysti äkkiä sitten sammutin auton ja tutkimaan, no sen tähän se konehuoneesta tuli ja se polttoaine ja no käynnistin sinä sen sitten uudestaan ja ei vuoja ennen. Ja niitä liittimiä siinä renkkaili, irrottelin laiton takaisin ja kantakin vähän kiristin, vaan ei se kiätynä. Ja annahan ollakka siinä sitten eukko ja penskat lähti kauppaan ja siinä meni joku 3-4 tuntia siinä oltiin ja lähdettiin takaisin päin, eipä se vuotanutkaan sitten yhtä. No sieltähän tullaan polttoainetta. Pieksämäelle ajettiin ja minä välillä aina pysähdyn kahtumaan. Eli ei vuotana yhtä. Pieksämäelle aloittiin sitten yötä. Lähdettiin siitä ajamaan, ajettiin Varkkautta ja ei vuotanut sillä välillä yhtä. Ei kun perkele. Ei Varkkautta mennessä ei vuotana. Sen tankkasin auton Varkkaudessa ja pysähdyin pariin kertaa siinä, ei vuotona, sitten justiinsa ennen karviin jo siinä pysähdyttiin ja siinä tuli kanssa ihan loron, niin se tuli tieltä välistä, josta tulisi polttoaine. No nyt se taas tyhjentää, eikö mitään tyhjentää. Me ensin se vuotta just tuosta liittymältä, mutta se vuotti tuosta välistä. Tää kahto, minkälainen systeemi tässä oikein on. Täällä on vissiin patruuna on sisässä. Aika vittumainen, kun tuolla holona tuli. Varmaan Varkkaudesta Jyväskylän välillä, niin silloin, siis Varkkaudesta Jyväskylän kun ajettiin, niin varmaan meni 25 litroa diesel. Niin paljon vuoti. Eli tuplat. Varmaan 10 litraa meni pitkin tietä. Saatana sieltä tullu sitä polttoainetta. Eikö se lopu perkele iällä? Ei vittu se lopu, saatana. Tuloko tuolta paremmin? Vitu tuolle saatana. No. Joku se. Mitähän saatana rätti tätä. Vittu kun on ihan pölyssä ja saatana joka kohdassa. No, nyt pitää tilaa. Olisiko tälle jotain tehtäväksi? Tuo kankkale viskata tuo öljytusta. Olisiko tuota kääntävää? Enempi nunikka. Mitenhän minä saan tämän auki? Se ei tietenkään halu aueta ihan. Eihän se halu aueta, se on selvä. Se on selvä se. Tuo.
on siellä laittu jotta? Rätti väliin. Ehkä vois olla. Ehkä vois olla valitessa. Vittu saa. Mitähän paljon sitä uskottaa kiristä? Se on jotta muuta. Tämä nyyttömetri lukko tuossa. Eihän se vittu pysy. Eihän se saatana pysy. Kun ei uskalta se hirveästi punnu se. Käsikko se sitten. Vitu pusket saatana. Perkele, kun se pyörii sinne. Vittu, uskallappa tätä punnoa tähän saatana. Miten tiukka. Räksähtää kohta halki. Perkele on tiukassa saada. Vittu on tiukassa. Saatana, tiukas. Tähän tätä paljasta. Minkälainen? Täällä on tämmönen. Ilmeisesti se tästä välistä kuitenkin. Niin. No tuossa on tiivistä. Tuosta välistä se varmaan vuotta. Tai siis väkisinkki. Kun minä näin. Minä näin. Vittu, lopeta nyt se valvominen. Tuomiopäivä minulta. Pärki. Onkohan siinä? Niin. Ja hyvän näköinen tämä tiiviste on. On kyllä. Ja hyvän näköinen on kyllä. Elikkä. Onko patrunnus? Pois. Noin. Vittu, sieltä tulee. Löppö saa. Elikkä. Tuo rengaspain, tämä rengaspain kiristä. Tämä on kannan ja rungon väli.
ja ehy tiivisti on. Eikä vaikuta millään lailla. Ei vaikuta millään lailla kovetunnelta eikä. Ihan on pehmyt tiivisti. Mikähän vittu tässä. Se vuottaa tuossa. Eikä se käsiin kiristynäkään siinä kyllä. Suska ei näe mitään. Ei näe mitään orkussa. Se selvästi tuli tästä välistä, kun siinä karviolla katon, kun se pulputti niin. Kun selvästi pulppus tästä. Eihän se mistä muualta on voinut vuotto kuin tuosta tiivistältä. Kun se niinku tieltä välistä tuli, tietysti tuosta on se mahdollista, että se olisi. No minkälainen tuossa on tuo? Ja niin se antaa, se on niinku lukkoasennossa tuossa asennossa. Ja sitten kun se veittää taakse, niin se pitäisi se tuo niin. Niinku lukkoasennossa on tuossa asennossa. Sitten kun se veittää taakse, niin se pitäisi se tuo hammas niinku nämä hampaat niinku pakenemaan tuon ja se lähtö se. Letku irti. Joo. Tuossa on. Minkälainen tiiviste tullut? Tullut O-rengasta ei tullut tullut. Niin on. Niin on. Tullut O-rengasta tullut. Tuolla. Ihan ehyen näköinen se on. On tuo O-rengaskin tullut. En tiedä minkä tälle keksi. Se on vielä vittumainen, kun se välillä ei voi ja välillä vuotta. Mikä saatana sen tyrehyttää välillä se voi. Luulisit, että se tuo tiivistä. Vai kun ei tässä mitään vikkoa nähty se tiivistys. En tiedä. Kaikenlaisia saatanoita niitä on. Laitoksia. Olemassa.